Et jos me tarvitaan niinku mitään todisteita siitä, että minkä takia semmoinen 50-lukulainen mies on perheen päämalli, on ihan syvältä, niin ei tarvitse kuin katsoa tätä jaksoa. Koska niinku muumipappa on vaan seonnut, se haluaa jotain merkitystä elämäänsä ja sit sitä ei kiinnosta, että mitä kaikkea muut joutuu kärsiin sen eteen. Ja sit toisaalta kukaan muu siitä perheestä ei saa sanottua silleen, että sä oot ihan idiootti, että niinku juokse järveen. Että pääsee sinne majakkasaarelle, muumipappaa vähemmän yllättäen ihan käsisin majakan vartiointihommassa. Sitten siinä on semmoinen tosi hauska kalastaja-erakkotyyppi, jota oli siinä jaksossa ihan liian vähän. Mä tykkäsin siitä tosi paljon. En mä tiedä, mä vaan toivon, että sit siinä seuraavassa jaksossa on kunnon räjähdys, koska selvästi tässä nyt kerätään kierroksia siihen, että muumimamma ja muumipappa ottaa yhteen tavalla tai toisella, koska muumimamma on nyt niin kuin sietänyt tätä muumipapan sekoilua jo aika paljon, ja se on niin kuin aivan kohtuutonta meininkiä, että miten siinä sitten käy loppupeleissä. Mä toivon, että siinä on sitten niin kuin kunnon lopetus tähän hommaan, eikä sitten vaan jotain semmoista niin kuin tosi tyhmää, pyydetään anteeksi suorilta tai jotain muuta semmoista kuivaa hommaa. Tai siis mä oon ollut, kun mulla on ollut koko ajan niin kuin se ykkösjaksossa asti, että muumipappa on paljon hylsympi hahmo tässä sarjassa kuin siinä Ysäri-sarjassa. Ja nyt se niinku näyttäytyy tosissaan, kun sitä ei niinku oikeastaan kiinnosta mitään, mitä muille käy. Ja sitten se on vaan niinku huolissaan siitä, että kun hänelle ei ole mitään tekemistä, hänelle ei ole merkitystä. Sillain niinku, niinpä muumipappa, aika ajoisusta ohitte, me pois johonkin arkkuun ja hautaa itses. Ja kyllä mä pidän muumipapan hahmosta tässä sarjassa, mutta se on jotenkin vähän huvittavaa, jotenkin häiritsevääkin, miten paljon kaikki vaan niinku antaa sen tehdä, mitä se haluaa, muumimamma etenkin. Että siitä tulee oikeasti semmoinen tosi 50-luku dynamiikka niiden parisuhteeseen, ja jotenkin tuntuu siltä, että tämä ei nyt ollut ehkä ihan sitä, miten niistä kirjoissa oli. Eikä siinä mitään, adaptoikaa jotain erilaista, että mä kiinnostaa, että miten tämä nyt menee loppuviimeeksi. Että mä vähän pelkään, että tähän ei tule mitään kauhean siistiä loppuun, mutta ehkä. Ja sitten sekin, että kun ne oli jo lähdössä sieltä, mutta sitten se vene oli rikki ja sitten kaikki olikin sillain, että... Ja sitten jotenkin se koko kasvimaan juttu, että niinku ne on siellä ihme saarella vaan sen takia, että muumipappa haluu, mutta sitten se ei aina muumimamman tehdä, mitä se haluu sillain, että ei kun minä olen perheen pää. Niinku muumipappa on just semmoinen Twitter-tyyppi, joka vaan niinku itkee, että miksi minulla ei ole merkitystä ja kaikki vaan on sillain, että koska sä oot niin idiootti ja... Niinku sua ei tarvita tässä elämässä ja yhteiskunnassa, mene pois patriarkaatin haamu. Ja sit mä oon vaan sillä lailla, että niinpä. Tää oli tosi hauska semmoisella grimdarkilla meiningillä, että tästä tuli niinku jo joku semmonen hohto tai se viime vuonna tullut Lighthouse-leffa mieleen, että niinku jätkä vaan sekoo ja niinku muilla ei oo kauhean kivaa sen jälkeen.